Kyllä sitä todellakin huomaa, minkälaisissa itsetunnollisissa sfääreissä sitä liikkuu, jos ei käy ensi aamulenkillä. Mutta ehkä tuommoinen harjoitusvideo oli poikaa siinä mielessä, että saa sitten tavallaan taas murrettua sen jään, mikä on ihmisen ja kameran välille muodostunut näiden 2 kuukauden tauon aikana. Vai olisikohan se peräti silleen, että 2 kuukautta olisi tullut 2 kuukautta taukoa olisi tullut lähiviikkoina täyteen. Mun muistaakseni olisikohan se edellinen video ollut just joku 14.4. ehkä. Niin kävin just juoksemassa ja vähän punnertamassa asfaltilla, niin saadaan sitä vähän niin kuin sitä eheytettyä sitä minäkuvaa ja silloin uskaltaa pitää itseään jonkin arvoisena optiikan edessä. Mutta sitten mä halusin vaan, siis semmoinen jännä juttu, että mun mielestä kuvalautalaiskanava on perustettu 2009 ja mun mielestä niissä ensimmäisissä videoissa on tää erittäin, tai tää täsmälleen sama pyyhe. Joskin meillä on näitä muutama kappale, niin tuntuu, että on ollut se mun niin kuin tavallaan aseveljeni kaikessa kuntoutuksessa ja laihduttamisestään. Kyseinen pinkki pyyhe, mut joo, ei tässä muuta asiaan. Tänään mä esittelen siis munat. Mulla on tämmönen 3 munan Toy Story-setti, ja täältä saattaa tulla hyvällä sekä se vihreä olento, kolmisilmäinen vihreä olento, ja se tavallaan onkin toiveena, mutta jos se ei tuu, niin ei voi mitään. Sitten on osittain pirstoutunut Cars-muna, ja sieltä nyt voi tulla mitä vaan, eikä se ole relevantti. Tämmösen yhden testimunan mä oon jo avannut, odotukset ei ole kauhean korkealla, sillä se olikin aikamoista fuulaa, kukapa olisi arvannut. Sitten on tämmönen mekha anime Dragon Ball Z, mikä lie Gomorra muna. Gomorra. Tässä lukee Gormiti, mutta mä sanoin, että tää on Gomorra muna. Ja sitten sit mulla on vielä yksi muna. Mä ostin tän tarjoustalosta 50 sentillä. Meinasin ensin sanoa, että isäntämuna, mutta isäntämuna taisi olla viime vuonna. Ja siitä tuli semmonen ylläri kuin joku Dudesons, semmonen pieni slideshow. Vai mikä se on se Viewmaster, mitä lapsuudessa oli, niin se oli hyvin läheistä sukua sellaiselle vekottimelle. Mutta tää on päällikkö, tää ei ole isäntä. Ja tarkoituksena oli odottaa siihen asti, että tulisi uutta optiikkaa himaan. Tai uusi kamera siis kokonaisuudessaan. Ja jos se olisi sit niinku tavallaan rebootannut tän koko tuubiuran, ettei tavallaan jäisi silleen, tiedättehän, tyhjän päälle, koska mulla on aika pitkä setti ollut tossa kanavalla takana, mutta mä huomaan kuitenkin sen, että mun on erittäin helppo päästää siitä irti. Se rutiini tavallaan häviää tosi nopeasti ja se tunnelma ja se itseluottamus on kans niinku tavallaan. Eli tuntuisi, että YouTube-meininki ei ole todellakaan kuin pyörällä ajo. Kun sä kerran sen opettelet, niin sä et sitä unhoita, vaan pikemminkin tässä on kyse siitä, että sä voit ainoastaan kehittyä ja siinä kestää kauan, niin se on semmoinen alati kasvava. Mitenköhän se sanoisi, alati etenevä prosessi. Elikkä siinä ei tavallaan ikinä voi. Se on vähän niin kuin punttisalilla käyminen, että kyllä tulee takapakkia. Vai onkohan sekin, ei se nyt välttämättä heti ole mitään lihaksien surkastumista, vai onko se välittömästi, mä en edes tiedä. Joten mä en aio puhua sivusuuni, koska mulla ei ole tietotaitoa tuohon lihaskuntoiluun. Mulla ei ole muutenkaan ikinä kuntoilun suhteen ollut mitään muuta kuin kovapäisyyttä, ei ikinä tekniikkaa, tietämystä tai mitään tämmöistä niin kuin oikeaoppista tapaa harrastaa. Mulla on aina vaan ollut se äärimmäinen jääräpäisyys. Liittyneen varmasti hyvin läheisesti tähän tuubiuraankin, koska siksi mulla on 400 videoa, missä mä puhun periaatteessa samat asiat uudestaan ja uudestaan läpi. Mut hyvä, mä laitan tämän videon nyt tällä pakettiin. Siellä oli joku ihan mielenkiintoinen kommentti tossa vähän aika sitten. Sori, paita on hikinen, ei se voi mitään haitata, koska muakaan ei haittaa, niin teitäkään ei saa. Siellä oli muutama ihan hyvä kommentti ollut. Mut mä en nyt jaksa silleen, kun jotenkin se jossain vaiheessa, mitä isomman etäisyyden mä otin tähän tuubimeininkiin, niin sitä isompi etäisyys tuli otettua myös kommentteihin. Ja mä haluaisin kyllä, että pääsis taas tavallaan siihen interaktiiviseen fiilikseen messiin uudestaan. Mut se varmasti tulee sit pienin askelin. Eikä tääkään nyt tarkoita mitään paluuta, mä halusin vaan vähän kuivaharjoitella. Näkee sen eron tavallaan, kun oot just herännyt. Sitten yrität tehdä videon, ja sitten se on semmonen, mitä se äsken oli. Ja sitten yrität tehdä uuden videon, kun oot käynyt lenkin sillä ja punnertanut vähän asfaltille, niin vähän eri itseluottamuksen taso.
Kiitti, että katsoit. Mä menen nyt laittaa tän tuubiin vielä lehti ennen kuin lähden kuntouttavaan työtoimintaan.